niin mennä mihin mennä. Enemy soldier incoming. Ei. No, mennään Risonin keskelle. Vieres, vieres, vieres. Siinä on kaksi äijää siellä. Oi oi oi, mä lähden menee, mä lähden menee. Kaikki. Oho! Vihu tulee. Takas katolle. Harrimaster 567. Ne loput on tuolla. Onks sä roverit? Mä haluun. Anna mun. Säästäkää mun. Oi. Mä ammun joku yhä äijä. Kiikari, kaks kiikari, iso torni. Juu. Meidän alakerrossa pääsee. Siellä on kaks äijää siellä tornissa. Melkein käk. Oi. I need mid-caliber rounds. Tarvis mid-caliberia tossa. Saatana. No mä tuun. Kiitos vaan. No ei se mitään. Laita UAV. Juu. Pystytään tässä murien takana. Majoalueella. Vasemmat tulee. Joo. Oho, mut ammuttiin tästä. Takana, meidän takana, me takaa vasemmalta. Jop. Yes. Kuoli pois. Hyvä. Loput on tos. Hitto kun ei oo pizzaa. Oi just pizza. Mulla on pizza, mä saan nyt pizzaa tässä. Hyvä. Eli siis on redeploy semmonen juttu. Mä vedän täältä näin gas plane. Joo, meillä on hyvä. Oh, I see him. Tossa. Hieno, kaksi äijää. Katolla, tässä niin mä kuolin, yks äijä. Yks downi. Onks sulla nade? Heitin nade. Anna. Tässä. Selpaan. Hyvä. Hoitakaa homma, siellä on vissiin yks enää jäljellä. Täystärkki. Vittu, tää on helppo. Kato heti kun mä tulin. Mikä on yhtenäistä? Aina heti eka peli kun... No vai toka peli, mitä onkaan kun mä tuun. Pelkkää voittaa. Tai kolmas. Joo. Ottei toppottaa tuo. Kuka niitä laskee? Pelkästään mun ansiota. Flanking here. Watch your fire. I'm on your side. Tapa limppaa. 568. Kenellä oli mitä? Minä. Mistä mä näen? Hakee limppaa, niin mä haen vähän ananaslonkero. No niin. 562. Kato, kannatti pelas nipulla.